Ja näin sitten viimeinen RAV-lähtö Suomessa ennen joulua, viidesen lähtö. Totonelosen päätössä Duon toinen osalähtö ja Troikka lähtöryhmä olemme versille 2100 metriä pois numero 1 Counter Regal, numero 2 Jack Rapide, sitä ohjastaa Jarmo Saarella. Ja tuo Jarmo Saarelainen Jack Rapide on myöskin Toto 4 pelin päätöksen pelisuosikki. Lähtöauto liikkeelle ja starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle 5 Victoria Dance ja se kepeen askelin kärki paikalle. Ulkoa tullaan 7 Titan Rey ja 8 Wallander avaavat myös vahvasti ja 3 rinnan mennään ensimmäisessä kaarteessa. 5 Victoria Dance, 7 Titan Rey ja 8 Wallander on varsinkin vauhdissa ja Wallander kärkeen, kun ollaan kaartumassa ensimmäistä kertaa takasuoralle. 5 Victoria Dance pitää paikan johtavan takana, näin 7 Titan Rey puolestaan kyselemään johtopaikkaa. 2 Jack Rapide on 3 sisällä, 4 sisällä, 9 New Crow Quadro, sen rinnalla 6 Ville Haa ja kärki kaksikolle avauspuolikas aikaan 12,5. Räväkkä avaus viidenteen lähtöön Totonelosen päätökseen Troikkaan ja 1,5 kierrosta matkaa maaliin. Koko alkumatkan 4 Kallella Ragtime on kiertänyt 3. ja jatkaa edelleen 3. rataa pitkin. 2 Jack Rapide on päässyt puolestaan nostamaan toiseen ulos. 3. ulkona 6 Ville Haa, 3. sisällä on 9 New Crow Quadro, 14. rataa pitkin 3 Purgatorio, 50 Solo Racer, Laser ja viimeisenä 11 Stone Caves Meki, 3. jatkaa edelleen 4 Kallela Ragtime kärkihevosten tuntumassa. Karut annettu suoraan ja johtopaikalla jatkaa 8 Wallander rinnallaan 7 Titan Reija tälle kaksikolle. 1000 metrin väliajaksi 17,5-2,3 ja toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle. 5 Victoria Dance on johtama takana, 2 Jack Rapide toisessa ulkona, se siis pelisuosikki Toto 4 peliin, sitten 3 rinnan seuraavina, 9 New Crow Quadro, 6 Ville Haa ja 4 Kallela Ragtime. 3 Purgatorio toista rataa neljäntenä, 50 Solo Laser ja 11 Stone Caves Meki viimeisestä ulkoa 3. kiertoon, kun kärkikaksikko on kaartumassa takasuoralle. 8 Wallander jatkaa johtopaikalla. 7 Titan Rey, joka on kolmos suosikki, on johtavana rinnalla. Ja tälle kaksikolle kellotetaan 3. puolikas aikaan 19,0. Lähdetään viimeiselle 500 metrille. 8 Wallander kärjessä, 7 Titan Rey on rinnalla. Nyt iskee kirin 3. suosikki 2 Jack Rapide, kun 2. suosikki 3 Purgatorio, kun on aloittanut oman kirissä, sekin tulee vahvasti 3. 7 Titan Rey saa yliotteen Wallanderista, mutta 2 Jack Rapide on hyvässä vauhdissa ja on siirtymässä kärkeen, kun on 300 metriä matkaa maaliin. 2 Jack Rapide hyvässä vauhdissa pääsee pudottamaan sisäradalle. Näin 7 Titan Rey tulee sisärataa seuraavana 3. Purgatorio, se tulee myös hyvin. 2 Jack Rapide johtaa ja tekee hieman eroa muihin, kun on runsaat 100 metriä matkaa maaliin. On loppujen lopuksi selkeästi 1. 3 Purgatorio kiri myös hyvin. On 2. ulkoa tulee 11 Stone Case Meki, se tulee 3. kamppailuun. 1. 2 Jack Rapide. Viimeiset 500 metriä 16,5. Näin siis se kilpailutapahtumat Vermossa ja Suomessa saatu päätökseen tältä perjantailta. Vermo toivottaa kaikille oikein hyvää joulua ja menestyksekästä ravivuotta 2017. Ja toivottaa kaikille oikein hyvää myöskin perjantai-iltapäivän jatkoa. Ajatkaa tänään liikenteessä turvallisesti. Ja tässä on esittäytymässä voittaja numero 2, Jack Rapide. Jack Rapidin omistaja Saari Anttonen Hämeenkoskelta. Hän myös valmentaa hevosta ja Jarmo Saarella on ohjaksissa. Tallikantela on kasvattaja, voittoaika 17,8. Lämpimät onnittelut, Jack Rapide.